tätä. Kiltipuolen mä tätä lähenkin tästä pikkuhiljaa kotiin päin, että hipsin tästä mitäs. Se on portsarin. Pysy siellä. Typerä koni, mites kauan sä oikein meinaat pitää mua täällä vankina? Älä. Haloo, onks täällä ketään? Onko siellä joku? Pelkäsit sä Liinua? Sehän on poni. Pidän vaan sitä ponista syt kiinni, että mä pääsen pois täältä. Hemmetin kanttura.